största bristen. Ja sitten kakkoseksi tuli Kytöniemi ja Pohjola jaetulla 9,5 pisteen. Ja sitten kakkosryhmän voitti Mauri Lehtosaari 10 pisteen. Ja kolmosryhmän voitti Tapio Laurunen 12,5 pistettä. Ja nelosryhmän voitti Jyrki Raki. Sitten vitosryhmän voiton jakoivat Eetu Viitanen ja Ilmari Tsurampi. Ja miksi mulla jää yksi ylimääräinen 30? Mä oon laskenut väärin. Anna mulle. Ei, kyllä nää oikein meni. Eli A-ryhmästä kaksi parasta. Ja muista voittajat, eli kyllä sen oikein meni. No, kerran näinkin päin. Eli se on palkittu. Eli se oli Henri, joka sai 30. No niin, onko tulokset kaikki jätetty? On seuraava kierros. Joka on kirikierros.